Ouluun tultiin tässä ihan hetki sitten. Ajateltiin sellaista, että jätettäis auto johonkin tuonne keskustaan vähän käppältäis katsomassa. Katsomassa näitä maisemia ja jätettäis joku ruokapaikka myös samalla. Sen jälkeen suunnitelmissa on ajaa tänne Oulun Hertsiin ja saadaan kolmas auto käyttöömme tällä reissulla. Tosiaan tämähän on nyt Europcarin auto tää, millä me nyt ajetaan. Ja ne varmaan tykkää mieluummin ajaa sen täältä Oulusta sitten sinne Rovaniemelle, kun se nyt menee vai minne. Kun että ne sen lähtis Riihimäeltä ajamaan. Et sikäli ihan ymmärrettävää. En tiedä vielä minkälainen auto sieltä on tulossa, mutta sehän nähdään tässä varmaan tunnin tai parin sisään, että mimmosta. Ja tosiaan sitten Vaasaan suuntaan tästä Oulusta lähetään, kun lähetään, ja sitten Tampereelle, ja senpä jälkeen onkin sitten melkein Riihimäki seuraavaksi. Ollaan taas takas kotona. No niin, nyt on tosiaan kolmaskin auto sitten korkattu. Tällä kertaa Opel Astra. Sanoisin, että näin niin kuin mitä tilavuuteen tulee, niin kaikista paras tähän mennessä, että ei ollut kyllä ongelmaa saada mahtumaan nämä roinat tänne kaaran sisälleen. Että tätä ei ole korkannut kyllä vielä muut kuin tuuli, mutta täytyy sitten jossakin vaiheessa päästä katsomaan, että minkälainen tässä oli ajotuntuma. Volkkarissa oli minun mielestä parempi kuin oli tuossa pösöössä. Opelilla en ottanut muuten edes ajaa ennen, minkälaisella Opelilla. Mut, eiköhän se tässä selviä vielä. Housujalassa. Mä ajan Opelilla. Selvä. Tosiaan tästä nyt lähdetään sitten tuota Kalajoelle. Vaikka aurinko ei hirveästi paistakaan, mutta että nähdään vähän, että minkä näköistä se on tuo. Kun tuo Pirkka ainakin väittää, että se olisi jotakin aika hienoa aluetta. Niin, käydään nyt katsomassa sitten ihan itsekin, että onko asian laita näin todellakin. Kello on 12 ja oletettu saapumisaika Kalajoelle on 1:30. Eli sieltä varmaan sitten tulee seuraavaa kuvaa sitten. No niin, nyt tässä ollaan Kalajoen hiekkasärkillä. Tuossa on yksi noista monista ravintoloista, mitä täälläkin alueella löytyy. Ja kunhan täällä ei peräti hotelleitakin olisi ihan, tai hotelli tässä ihan vieressä. Tosi niitä on kyllä ihan useampiakin. Tuolla sitä näkyy sitä meiltä hiekkasärkiä. Sitten tossa itse asiassa näyttää menevän polku. Vettä tosiaan vähän ripsii, mutta tuossa aikaisemmin tää tuli ihan kaatamalla, niin siihen nähden ei tämä nyt hirveästi haittaa. Tämä vesi sai. Ainahan se aurinko olisi ollut kivempi tietysti, mutta kyllä tästä nyt selvän saapi. Eli tosiaan Lokkilinnan ranta on tämä. Näitä on sitten ilmeisesti useampiakin täällä erinimisiä rantoja. Vaikka tiedänkö tämä nyt yhtä pötköä sitten ihan tämä koko alue, mutta kyllä tosiaan hiekkaa riittää aika perhanasti ja samaten vesistöäkin kyllä, että jos aurinkoisempi päivä on, niin kyllä täällä varmasti hyvä on vähän uiskennella ja ottaa arskaa. Mutta nyt tosiaan tulee vettä sen verran, että ei se ehkä ihan hirveästi houkuta just nyt toi uiminen. Aurinkohan täällä ei paljon pystyisi ottamaankaan, kun niin kuin näkyy, niin pelkkää pilviä on koko taivas täällä. Tämmönen paikka. Täytyy sanoa, että ihan mukavan näköistä seutua. Jos mä lähden sitten tästä vaikka kahtelemaan, että mihin ne muut mahto mennä. Kahville varmaan, jos vanhat merkit pitää paikkaansa. Kohta rupeaa olemaan viimeisiä videopäivityksiä. Koska nyt ollaan Hämeenkyrössä, mikä on aika lähellä Tamperetta, mikä on aika lähellä Riihimäkeä. Elikkä ei ole enää pitkästi, niin sitä ollaan kotona ja reissu on tehty. Tosiaan ei ole autosta vissiin otettu vielä edestä mitään kuvaa, mutta tän näköinen on tosiaan tää Opel Astra, millä nyt ollaan tää päivä ajeltu. Tosiaan sieltä Kemistä tänään lähettiin ja
vettä on tullut käytännössä koko tämän matkan ajan tänne tultaessa. Et täällä Hämeenkyrössäkin näyttää pikkasen vettä sopelevan. Mutta eipä se tuossa autossa istuessa tietystikään niin haittaa. Samahan se, vaikka vettä sateeleekin. Eipä se tuonne autoon se vesi tule. Mukava reissu on ollut kyllä tähän asti. Ja kohtahan sitä ollaan tosiaan perillä, niin sitten voi vielä ehkä yhden päivityksen pistää sitten lopulliset mielipiteet koko reissusta sitten siinä vaiheessa. Jaha. Nyt ollaan Tampereen eteläpuolella. Matka jäljellä alle tunti. Takana 5 yötä, 2 tai 3 auringonlaskua, noin 4000 kilsaa, 3 autoa. Aurinko pohjoisessa, Joonas huijaa, ei laskenut. 3 autoa. Aurinko ei laskenut. Jokunen bisse. Montako sä sanoit? Autoja, montako autoja? 3. Mitä monta sä sanoit? 3. Eikä Joonas ole ajanut tätä autoa edes. Joonas on ollut pelkästään... Meidän kollektiivista matkailudokumenttia. Joonas on ollut nauruun aikaa. Eikä siitä yritti ajaa, jos silti on autossa. Minä katkaisin tämän videon nyt. No niin, taas ollaan tosiaan täällä Suomessa, niin nyt se huomaa, että kalliot on, tai vuoret on täällä säälittäviä pieniä kiven murikoita. Kirkot uskaltaa pitää ristejä katolla, että ne tunnistaa. Kalja ja bensa maksaa alle 3 euroa litra. Muuten täällä on aika tylsää. Ihmiset Facebookissa lähinnä koko ajan viettää aikansa, kun ei ole maisemiakaan mitä katsella. Jos joku loppukaneetti tähän, ei ehkä... Tiet on tylsän suoria. Tiet on tylsän suoria. Ja leveitä. Kuitti kehtaakin. Siellä on Timo. Kun viimeisellä kuskin takilla. Toivottavasti ei häiritse. Ei suinkaan. Tuo vielä vähän lähemmäs. 3. auto, jota en päässyt koskaan ajamaan. Opel. Ensin oli Peugeot 308. Teiden linnoitus. Likainen kosketuksesi ei tätä autoa hyväsi tahrimaan. Tuore mies kehistä Volkswagen Polo. Kyllä, Volkswagen Polo. Tää olit elässä. Lähdimme mustasta hienosta Peugeotista. Siirryimme pieneen harmaaseen Volkswageniin. Ja viimeisenä meillä on Opel Astra. Vois tää huonostakin olla. Tiedätkö mikä parasta farmariautossa? Jos on roskia tai muuta tavaraa, niin ne voi heittää, vaan tuolloin taakse. No niin, nyt on reissusta tultu. Olen tässä kotona nyt Riihimäellä ja Pirkka ja Joonas saatettiin tuossa aikaisemmin juna-asemalle ja Tuuli lähti auton kanssa sitten tuonne toiseen osaan Riihimäkeä. Ja huomenna sitten palautetaan auto Hyvinkäälle ja sitten kun on sieltä vielä tultu takaisin, niin voi sanoa, että periaatteessa reissu on sitten kokonaan tehty. Mutta tääkin ottaa nyt taas omassa kodissaan, niin on kyllä siis kanssa hienoa, että niin kun, täytyy sanoa, että reissu oli siis aivan uskomattoman hieno kyllä. Enkä kyllä vaihtaisi tätä kokemusta, minkä nyt tässä 6 päivän aikana on saanut, niin yhtään mihinkään. Että oli aivan helvetin hyvä idea kyllä, niin kun, että lähdetään Norjaan autolla 6 päiväksi. Paljonhan siinä oli tosiaan kyllä ajettavaa, että 4200 kilometriä yhteensä kertyi mittariin. Mutta jumalauta sitä määrää niin kuin maisemia, mitä me nähtiin. Ja siis kaikkea. Niin kuin tällä hetkellä tuntuu, että ei niin kuin oikein osaa edes kuvailla kunnolla, että niin kuin, mitä tässä nyt on kokenut tämän viimeisen 6 päivän aikana. Aivan siis käsittämättömän hieno reissu oli kyllä. Ja on toki mukavaa olla taas kotonakin, mutta en kyllä tosiaan vaihtaisi silti yhtään mihinkään näitä viimeistä 6 päivää. Niin hauskaa tässä on ollut kyllä nyt on vajaan viikon ajan. Ja lomahan toki jatkuu mulla vielä, että tässä on vielä semmonen pikkasta vajaa kuukausi aikaa sitten kaikenlaiselle muullekin toiminnalle, ehkä vähän maanläheisemmälle, voisiko sanoa. Suosittelen kyllä niin kuin mä sanoin silloin ensimmäisen päivän jälkeenkin, että silloin oli jo niin kuin fiilekset ihan huipussaan.
sillä lailla, että jos yhtään niin kuin tää roadtrippaaminen on semmonen juttu, mitä haluaisit kokeilla, niin multa tulee kyllä ehdottomat suositukset tähän, koska mitä matkailuun tulee, niin on parempaa keinoa ei ole kyllä nähdä maisemia ja monia paikkoja, kuin että ottaa vaan auto alle ja lähteä sitten reissaamaan. Ja varsinkin toi Norja oli kyllä niin älyttömän hieno maa kyllä. Sitä ei uskoisi, varsinkin kun se on noin lähellä kuitenkin Suomea. Että miten niin kun paljon se maisema voi muuttua ihan jo niin kun 100 kilometrin jälkeen siitä, kun Suomen raja on ylittänyt. Että niitä vuoria ja muita on niin kun joka sormelle ja vähän ylimääräistäkin. Todella hienoja maisemia ja toki seurastakin riippuu paljon se, että kuinka hyvin viihtyy, mutta täytyy sanoa, että tuo matkaseura, minkä kanssa nyt reissasin, niin ei olisi kyllä parempaa voinut toivoa. Että kiitokset Tuulille ja Joonakselle ja Pirkalle, että uskaltaudatte lähtemään mun kanssa tänne tota operaatioon, mutta hyvä, että lähitte ja hyvä, että oli kivaa ja että olitte mukana. Ei mulla oikeastaan enää muuta sanottavaa. Takki on sen verran tyhjä nyt tässä vaiheessa, että täytyy varmaan kohta lähteä vielä suihkuun ja ehkä vähän sitten mä luulen, että Facebookissa saattaa olla pikkasen ruotimista nyt tämän jälkeen ja ehkä sitten myöhemminkin vielä, kun näitä videoita sinne nettiin tosiaan tulee. Että tässäkään ne oli sitten tärkeimmät. Luulisin ainakin. Jos katsoit nämä kaikki videot, niin toivottavasti tykkäsit ja toivottavasti myös innostuit sitten ehkä itsekin kokeilemaan tällaista pientä, vähän erilaista reissaamismetodia kuin ihan vaan sitä perinteistä, että lennetään lentokoneella jonnekin ja ollaan siellä ja sitten lennetään takaisin. Koska tuolla autolla kyllä näkee niin paljon enemmän. Mutta tähän mä sanon hyvästit ja ehkä jossain vaiheessa tulevaisuudessa tehdään vielä vastaavanlainenkin reissu. Sitä ei nyt tässä vaiheessa osaa vielä sanoa, mutta jos se minusta on kiinni, niin ehdottomasti kyllä tuun toistakin vielä tekemään tällaista.